Suomalainen ralliautoilija Henri Toivonen on kuollut Korsikan rallissa. Hänen autonsa syttyi tuleen ulosajon jälkeen. Onnettomuudessa menehtyi myös Toivosen amerikkalainen kartanlukija Sergio Cresto. Henri Toivosen ja Sergio Creston kuolemaan johtanut onnettomuus tapahtui erikoiskokeella 18 kilometriä erikoiskokeen lähdöstä. Auto syöksyi alas rotkoon, räjähti ja paloi, ja molemmat ohjaajat saivat välittömästi surmansa. Bruno Saaby, joka ajoi Henrin takana, pysähtyi ja yritti auttaa, mutta todettuaan, että mitään ei ole tehtävissä, ilmoitti tapauksesta järjestäjälle.